Ei pysty ajatella selkeästi, kun ei halua muistaa niitä ajatuksia, mitkä eniten ahdistaa. Mitkä jää mieleen, mistä iso arpi jää. Jos ei puhu, niin se ei helpota. Jos ei avaudu ja kerro murheita. Ei yksin pysty käymään läpi asioita, jos ei kerro toiselle, mitä on käynyt läpi. Mikä surettaa, kun ei pysty unohtaa.